Morjesta. Täällä on tämmönen vähän pilvinen sää. Ja ajoittain tulee pientä vesitihkua, sadetta. Polut on edelleen aika kuivia, mutta toivon mukaan löytyisi vähän liukkaita kiviä ja juuria. Olisi kiva päästä vähän testailemaan liukas ajoa. Katsotaan, missä kunnossa polut on. Lähetään tästä Puijolle päin. Täällä on tämmöistä vielä lähipolkua. Lämpöjä haetaan edelleen. Aika kuivana on pysynyt kuitenkin polut. Pientä kosteutta, mutta en ole juuret vielä liukkailta tunnu. Siis mä haluaisin ajaa just liukkaita juuria ja tämmöstä liukas polkua, koska se jännittää eniten omassa ajamisessa. Kun tulee liukkaita paikkoja, niin nyt olisi hyvä päästä testaamaan niitä. Ei täällä mitään märkää edes oo. Se on ihan taas kuivaa polkua. Kaikki vesi on imeytynyt sisään. Todennäköisesti on vaan parempi pito tänään ajaessa kuin liukkaita. Tänään testaa. Tuossa on pieni droppi. Se pääsee ylös tästä. Vähän kovemmat vauhit. Eli laitetaan täältä vauhit vasenta reunaa kohti puitten välistä. Sienien välistä. Oli oikein tommonen molemmat renkaat samaan aikaan maa hyppy. Joo, toi äsken ei ollut se mitä mä etin. Se meni aikamoiseen puskaan, jossa ei nähnyt mitään. Mutta tää on ehkä se segmentti mitä mä etin. Näyttää ainakin tää loppupätkä sellaiselta. Mennään vähän ylös ja katsotaan mitä tässä oikein on tarjolla. Jostain tuolta ylhäältä tullaan. Tää on vielä tämmöstä perus enduro-kivikkoa. Katsotaan toi linja myöhemmin, mutta oikeastaan tästä alkaa sitten jännyspaikat. Kävellään tää träkki läpi. Eli katsotaas, tullaan tuota linjaa. Ja tässähän on vielä toistaiseksi niin aika suoraa, mitä pystyy lasettelemaan. Ja ei täällä ei ole liukasta nyt, että no juuret, just posteita ehkä, mutta ei märkiä. Tästä pääsee vielä ihan keskilinjaa vaikka ajamaan. Tässä. Niin tässä menee niin kuin myös joku agenttilinja tuolla. Pääsis tuolta oikealta ajamaan. Sitten tuolta vasemmalta menee. Ja katsotaas. Onko tästä keskeltä mitenkään? No tossa menee niinku aika kiva kevennys. Tosta pääsis. Ja kun se jatkuu tuonne vasemmalle, niin paras linja on kyllä tulla tuolta ehkä tuosta oikealta tästä. Ja sitten tässä tulee aika suora alamäki. Sitten oli se suora linja tuosta keskeltä. Lasettelu. Sitten joutuu vähän pyöristämään tuota mutkaa. Seuraava jännyspaikka. En tiedä meneekö tosta mitään, mutta tässä kai se menee se pääväylä. Tässä on linja. Ehkä tuosta ylhäältäkin voi yrittää keplotella. Vähän sivuttaiskiveä on siinä, että off-camperia. Mutta tästä ehkä menee se suora linja. Nostaa keulaa. Ja ylös. Sitten mennään rinteeseen. Ei mitään ihmeellistä. Sitten tulee tommonen vähän paksumpi juuri tuossa. Nostetaan. Sitten. Ei mitään ihmeellistä. Suori linja menee tästä oikealta. Ei mitään ihmeellistä. Ja
sitten tulee viimeinen. Viimeinen kivikko tästä. Pääsee. Varmaan tuo oikea linja. Tuolta jos tähtää vielä kivien välistä, niin on kaikista paras. Jättää sitten takavaihtajan tuohon takimaiseen kiveen. Katsotaan nyt vaihtelun vuoksi, että täällä on tää Pro Raffi-linja. No, ei lähetä sitä katselemaan. Mennään tää segmentin alaosa läpi rullaten. Katsotaan mitä näette. Pykälä silmään. Nyt on vähän jännä. Ehkä tuonkin pois ajattaa oikealta. Tätä jos taittuu. Täältä, mutta... Miks mä en ajat tosta? Toi ei ole ehkä niinku kaikista hienoin paikka ajaa. Eli mennäs toi... Uudestaan toi kohta, johon tökkäs. Ja mennään tosta vasemmalta. Noi. Polkastaapas nyt toi segmentti, mitä speksailtiin vähäsen. Tässä tulee alussa vähän polkuosuutta, kunnes päästään sitten rinteeseen, joten pykälä silmään ja lukko kiinni. Tästä. Tää on niinku ihan kunnon enduro, kun saa polkea. Alamäki on suksi. Nyt tultiin muuten väärälle. Tää lähti taas tänne. Ei, kyllä se tästä menee. Ainakin joku reitti. Miten voi olla, että... Joo, kyllä se on tästä. Tuosta vielä tulista. Nyt on. Okei, linja. Muisti.
tuli ajatuskatko siinä katoa, että tää on taas se sama reitti, mitä mä ensin kävin speksaamassa tai yritin löytää tuota oikeita segmenttiä. Pysähyin siihen. Vähän aika ihmettelin ja sitten pääsi jatkaa matkaa ja huomasin, että kun on tää oikee segmentti, mutta otetaan se tommosena välitaukona. Hyvä ottaa hengityksen tasaus siinä samalla ja valmistaa tuo alamäkkeen. Hauska pätkä. Teknistä Enduro DH:ta. Vedetään virallista maastopyöräilyreittiä pitkin Puijolle, Tornille. Ja tässä nyt on tää yksi hauska segmentti tiossa. Lähetään taas trackstandista lähetysaitauksesta. Tästä näin. Se rinne. Jarrut auki. Hyvä. Apuille. Oli kyllä Saisko vähän hengityksen tässä? Voisin kertoa tarinaa.
Jes. Sykkeet tipahtaa noin vihreille. Noni, eli ajan tätä pätkää muutaman kerran hartteilillä. Niin mulla on semmonen fiilis, että se opetti kyllä niinku kattoo ton linjan vähän paremmin. Ja nyt kun hyppäs täpärin selkään, niin tuntuu kyllä, että on supervoimat. Nytkin niin... No siis... Nyt ajoin niin kovaa kuin pystyin. Ja tuli muutamia virheitä tai semmosia, että semmosia pieniä nyansseja, joita voi parantaa, mutta muuten niin ajoin vaan kovaa. Vielä kovempaa voi polkea. Muutaman mutka voi ottaa tarkemmin. Mut siis, olihan toi ihan hemmetin nopeita ajettava. Varmaan keskinopeus siellä 30-35 paikkeilla. No niin. Yritetään laskea sykkeitä. Eikö kyllä maksimi. Ei tuu nyt ajatuksesta mitään selvää, kun ehkä vähän aikaa hengitellä tässä. Hei. Huhhuh. Nostaa ylös. Ajetaan sitten tonne Antikkalaan. Oli tämän päivän ajot. Ei ollut liukasta, mutta oli kyllä hauska ajaa täpärillä taas vaihteeksi, kun välissä tuli ajettua HT:llä seuraavan kertaan.